Moi. Pitkästä aikaa. Mitä Heippa. kuuluu? Ihan hyvää kuuluu, kiitos. Aurinko paistaa, maisemat on ihan upeat ja kaiken puolin ihan mainiot. Mitäs sulle? No vähän sama meininki. Pitkään tässä miettinyt, että mitä haluaisi seuraavaksi tehdä. Ja hirveästi olisi kokemusta ja olisi iso into päästä auttaa muita yrittäjiä. Sitten mä otin yhteyttä, mä ajattelin, että mitäs jos ruvettaisiin keskustelemaan. Joo, ja me keskusteltiinkin ja huomattiin muun muassa semmoinen juttu, että mehän ollaan autettu vuosikymmeniä niin kuin yrityksiä, eikö niin? Ja sitten tuntuu siltä, että sitten siellä on kuitenkin aina taustalla se yrittäjä, joka tarvitsisi myöskin kaiken näköistä, niin kuin, ehkä ennen kaikkea tukea. Neuvoja ja konsultteja on saatavilla. Tuntuu, että niin kuin pilvin pimeä. Ratkaisuja on aina tarjolla, niin kuin pakettiratkaisuja hyllystä, otetaan teille tällainen konsepti ja tehdään Niin. näin ja näin. Niin. Joo, ja todella tiedän, mistä puhut, koska mäkin olen niin hirveän pitkään ollut yrittäjä ja sä oot joskus ollut mun hallituksessa se tuki, josta mä sain just sitä, että oli joku, joka kuunteli mua. Niin, kyllä. Joo, ja sitten niin kun näistä niin kun valmiista ratkaisuista, kun nehän on aina sellaisia, että joku on keskimäärin todennut hyväksi jonkun jutun, että tehdään näin. Mutta en mä ole yhtään yrittäjä, joka haluaa olla keskimääräinen. Nimenomaan, joo. Ja ne on aina halunnut jotain niin kuin omalaatuista. Ja sitten jotenkin mä ajattelen paljon, että yrittäjä tai toimari, vähän niin kuin sama juttu Niin. kyllä, että totta kai yrittäjällä aina sitten jää se vastuu siitä omistamisesta. Mutta se, että hirveä yksin on, tosi yksin on. Että monilla on sitten jotain yrittäjäverkostoja, joiden kautta saa ehkä tukea, mutta se, että oikeasti hakisi jotain sellaista keskustelukaveria, kanssa ajattelijaa, että rinnalla kulkija niin kuin se, niin aika harva tekee sitä kuitenkaan. Ja mä ainakin tiedän kokemuksesta, että siitä on se hirveästi hyötyä. Niin on hirveästi hyötyä ja mä oon huomannut sen tarpeen. Nyt tuolla me työskennellään aika monissa yrityksissä ja just yrittäjillä on se niin kuin, ehkä toi kanssa-ajattelu on just aika kova juttu. Pitäisikö miettiä siitä jotain tarkemmin? Eiköhän ruveta miettimään lisää. Mietitään. Okei.